Oikein hyvää iltaa arvoisa YouTube. Tällä kertaa mä haluaisin pyytää teiltä vinkkejä työpöytäkaiuttimien hankinnassa. Budjetti on noin 120 euroa, eli 60 euroa saisi maksaa kappaleelta. Kaksi kappaletta hyviä laaja-alaisia kaiuttimia. Mä huomasin, tai oikeastaan te olette varmaan huomanneet enemmänkin näissä mun videoissa, että mulla on ollut melkoinen ongelma äänen suhteen. Eli niissä on ollut sitten siinä lopullisessa vaiheessa liikaa ääntä tai sitten lopullisessa vaiheessa liian vähän ääntä. Ja se on johtunut yksinomaan siitä, että nämä mun työpöytäkaiuttimet, mitkä mulla on tällä hetkellä käytössä, ei kykene jostain syystä soittamaan tarpeeksi laaja-alaisesti sitä ääntä. Ja mä kuulen sen silloin, että hiljaisena, liian hiljaisena sen äänen. Mä en tiedä, mistä se tarkalleen ottaen johtuu. Ilmeisesti se johtuu noista kaiuttimista. Mistään asetuksista se ei kyllä voi johtua, koska mä olen nyt viime aikoina käyttänyt näitä tämmöisiä kuulokkeita tää hommaa. Ja niissä sitten taas ääni on kuulunut todella hyvin siinä vaiheessa, kun mä editoin videota ja näin poispäin. Ja mä en itse halua käyttää kuulokkeita jatkuvasti. Mä en ole semmoinen ihminen, joka niitä pystyy kauan korvissaan pitämään. Jotenka nyt täytyisi sitten päivittää noi kaiuttimet työpöydällä kokonaan uusiksi. Ja koska kaiuttimia on niin suuri joukko ja arvostelujakin on todella paljon, niin niiden valinta on vaikeeta. Ja mä toivoisin siinä, että jos mun katsojissa sattuisi nyt löytymään joku henkilö, joka näistä asioista jotain tietää, tällaisista niin kuin budjettitason, mutta sinänsä hyvälaatuisista kaiuttimista, niin pistäisi vinkkiä alas. Mulla on siis 120 euroa plus postikulut, koska varmasti verkkokaupasta ne tulee hankittua, on budjetti näille. Ja se tarkoittaa silloin sitä, että yksi kaiutin saa maksaa sen 60 euroa. Et hirveän hyvin niille ei saa, mutta mä oon aika pitkälle varma siitä, että saa kuitenkin paremmat kuin mulla tällä hetkellä mitkä mulla on. Siis mulla on tommoset 2-1 setupilla olevat, missä on subwoofer, tommonen pieni pöytätason subwoofer ja sitten on tommoset pienet diskantit tossa, onko se nyt satelliittikaiuttimia sitten. Mut todella huonolaatuisia ilmeisesti ovat sit kuitenkin. Varsinkin kun puhutaan vähän syvempi äänisestä puheesta, niin kuin mulla taitaa olla semmonen hieman humisee ja näin poispäin. Eli diskanttia saisi kuulua ja pitäisi ymmärtää sit myöskin ne syvät äänet. Mä en nyt osaa oikein termein niistä puhua, koska mä en ole ikinä ollut hirveän kiinnostunut äänen toistosta. Mutta kun näitä videoita nyt on alkanut tekemään enemmän, niin huomaa, että tällaisia juttuja tulee vastaan, että nämä on vähän pakko alkaa opiskelemaan sitten. Että sellaista terveisiä täältä olisi nyt sitten, että jos joku tietää, tai laittaa vaikka jollekin, joka tietää, niin videon eteenpäin, että auttakaa kaveria mäessä, saadaan sitten vähän parempi laatusta videoa tulemaan. Tää nyt ei ole hirveän laadukas videota, koska tää nyt on OnePlus 3 etukameralla kuvattu, mutta kokeillaan näinkin. Täältä tähän, over and out!